lasten ja nuorten kanssa tosiaan työskentelen. Nyt aika niin kuin sellainen kova paluu tästä äskeisestä loistavasta ilmaisutaidon ilmapiiristä takaisin tänne sovittelun kenttään, mutta kun lasten ja nuorten kanssa työskennellään, niin se on aina jollain tapaa myös semmoista luovaa työtä ja siinä täytyy sitä ilmaisua käyttää aika paljon, että siinä mielessä kuitenkin pysytään sellaisessa aika aktiivisessa ympäristössä. Aunikossa mut esitteli jo, eli mä en sen isompia sanoja siitä sano, mutta mun ajatus on semmoinen, että mä muutaman sanan pohdin ehkä just tuommoista restoratiivista lähestymistä ja sen merkitystä siinä sovittelutyössä lasten ja nuorten kanssa. Ja sitten me ollaan aika paljon tässä jo kuultu tämän teeman osilta niin kuin eilen ja tänään, niin sitten mä haluan ottaa tuon lasten äänen mukaan, eli katsotaan sitten yhdessä video ja kuullaan lasten ja nuorten omaa ääntä ja mielipiteitä tästä sovittelutoiminnasta. Restoratiivinen sovittelu on lapsiystävällinen kohtaaminen on mulla tuossa otsikkona. Itse asiassa mä koen, että jos me sovitellaan restoratiivisesti, niin silloin me kohdataan lapsi ystävällisesti. Tästä itse asiassa Henrik jo meille esitti, että minkälaisessa sovitteluperheessä me itse asiassa Suomessa ollaan. Mä katselen tosiaan välillä tätä suomalaista sovittelukenttää, niin tuolta vähän kauempaa teen yhteistyötä tuolla Euroopan tasolla. Ja sieltä kun katsoo, niin me ollaan kyllä aika huikeasti edistämässä sovittelua meidän yhteiskunnan eri osa-alueilla. Ja jos me ajatellaan meidän lapsia ja nuoria, niin kannattaa huomioida tämä niin kuin työ, mitä sovittelun saralla Suomessa tehdään. Et mä luulen, että nykyiset koulukkaat, päiväkodissa olevat lapset, kouluissa opiskelevat oppilaat, nuoret, niin he tulee elämänsä aikana aivan varmasti törmäämään sovitteluun, koska se on semmoinen vahva menettely, joka jatkuvasti otetaan käyttöön ja sen käyttöä laajennetaan eri puolilla yhteiskunnan eri osa-alueita. Hyvinvoinnin lisääjänä, turvallisuuden lisääjänä, konfliktin hallinnan vahvistamisena. Ja tuossa mä en lue tuota listaa, mutta kun sitä katsotaan, siitä puuttuu jotain. Jo nyt mä tiedän, että sieltä puuttuu vankilasovittelua ja muuta, mutta tuossa listassa on jo paljon paikkoja, yhteisöjä, jossa meidän lapset ja nuoret tulee sovitteluun piiriin. Siksi on äärimmäisen tärkeää, että myös päiväkodeissa ja kouluissa sovitellaan. Siksi on äärimmäisen tärkeää, että kun se nuori rikkoo lakia, niin hän pääsisi ensisijaisesti sovittelun piiriin. Sen takia te teette ihan älyttömän arvokasta työtä, jotka siellä rikossovittelunkin puolella sovittelette kouluissa, sovittelette. Äärimmäisen tärkeää työtä. Joo, mä nostin tämän Nils Kristin kanssa tähän aika niin kuin sillä merkittävästi esiin. Mietin ehkä sitä, että Anna Nylundin kanssa ja tosiaan Kaius Ervasti ja kumppaneiden kanssa oltiin tuossa Kööpenhaminassa tässä pohjoismaisessa tutkijaryhmässä. Ja kesäkuussa tavattiin Tromsassa ja silloin me mietittiin, siellä oli 18 eri sovittelualan tutkijaa. Me mietittiin sitä, että mikä meillä on yhteistä. Mikä on semmoinen ihan yhteinen nimittäjä ja me tultiin eri näkökulmista siihen sovittelukenttään. Mä oon itse kasvatustieteilijä ja siellä oli paljon oikeustieteilijöitä paikalla, jonkun verran sosiaalitieteilijöitä. Niin me kaikki huomattiin sen, että tämä Nils Kristin ajatus siitä, että konflikti on osapuolten omaisuutta, yhdistää meitä aika vahvasti. Ja sitten, mistä eilen puhuttiin, ainakin siellä koulusovittelun työpajassa, niin on se, mikä meitä haastaa, on juuri se ymmärrys siitä konfliktista mahdollisuutena. Että sen kanssa me kaikki oikeastaan painitaan. Että jos me lähdettäisiin katsomaan sitä konfliktia oppimisen mahdollisuutena, niin silloin me ehkä se este käyttää sovittelua madaltuisi. Ja se on ehkä meidän työ, niin kääntää sitä näkökulmaa mahdollisimman paljon siihen suuntaan. Siksi nämä on merkittäviä lauseita, mitä Nils Kristin on aikanaan sanonut. No tästä tietysti itse aika paljon koulutan ihmisiä sovittelemaan kouluissa opettajia, koulun henkilökuntaa, oppilaita ja sitten viimeisen 2 vuoden aikana aika aktiivisesti myös rikossovittelupuolella vapaaehtoissovittelijoita. Täällä on paljon tuttuja kasvoja. Niin kun mä oon miettinyt tätä Nils Kristin lähtökohtaa, niin mä oon siitä
jalostanut sitä ajatusta, että mitä tämä tarkoittaa meille sovittelijoille. Mä oon niinku sitä mieltä, että sovittelijan keskeinen tehtävä löytyy noista Nils Kristin sanoista. Eli meidän keskeinen tehtävä on huolehtia siitä, että se konfliktin omistajuus säilyy niillä osapuolilla koko sen sovitteluprosessin ajan. Mun mielestä tämä on hyvin sellainen yksinkertainen ja selkeä niin kuin lause. Sen avulla me pystytään reflektoimaan itseämme sovittelijoina, me pystytään kehittymään sovittelijoina, kun me pysähdytään katsomaan sitä sovittelutilannetta, missä me itse ollaan oltu. Onnistuttiinko me siinä? Onnistuttiinko me siinä, että nämä osapuolet todellakin säilytti sen omistajuuden sen koko sovitteluprosessin ajan? Ja mä ehkä menen tähän nyt sitten enemmän. Et me ollaan aika paljon tässä nyt päivien aikana kuultu näitä tilastoja ja saatu tietää rikosten laaduista ja vähenemisestä ja nuorista, nuoren kehityksestä ja näistä menettelyistä. Mutta mä ajattelin, että mä pohdin hetken aikaa teidän kanssa sitä restoratiivista työotetta. Eli mikä sen sitten tekee sen sovittelun restoratiiviseksi? Mä otan tähän apuun ton Belinda Hopkinsin. Belinda Hopkins on nimittäin myös kasvatustieteilijä, pedagogi. Katsotaan tätä asiaa sieltä näkökulmasta. Ja hän on äärimmäisen hyvä pedagogi. Hän on brittiläinen nainen, joka on kehittänyt ja vahvistanut nimenomaan lasten ja nuorten yhteisössä tapahtuvaa erilaista restoratiivista työskentelyä, työotetta, erilaisia restoratiivisia käytänteitä. Ja hän on pohtinut paljon sitä, että no milloin se sitten se toiminta on restoratiivista. Mitkä on ne elementit, jotka siihen restoratiivisuuteen kuuluu. Ja jos me Belindan avulla vähän tarkastellaan sitä, niin tuossa näkyy tuommoiset 5 keskeistä teemaa, jotka hän nostaa tärkeiksi teemoiksi. Ja hän on sitä mieltä, että jos me sen sovitteluprosessin aikana tavalla tai toisella taas eri tasoilla käydään nuo teemat läpi, niin silloin se sovitteluprosessi on restoratiivinen. Silloin toteutuu se restoraatio, se voimaantuminen, mitä moni tässäkin nyt eilen ja tänään on puhunut yhtenä niin kuin sen sovitteluprosessin tavoitteena. Ja mitä noin nyt sitten tarkemmin ottaen niin kuin tarkoittaa, niin katsotaan ensimmäistä teemaa. Jokaisella on ainutlaatuinen ja arvokas näkökulmansa. Jos me mietitään lapsia ja nuoria ja heidän tarpeitaan ja meitä sovittelijoita ja vaikka äskeistä teatteriesitystä, niin se keskeinen lähtökohtahan on se kuunteleminen. Ja keskeinen tarve sille lapselle on tulla kuulluksi. Ja lapsen oikeuksissa lukee se, että meidän täytyisi kuunnella sitä lasta. Että hänen oikeutensa tulla kuulluksi toteutuisi. Jos meidän lähtökohta siihen kuulemiseen ja kuuntelemiseen on se, että jokaisen näkökulma on ainutlaatuinen ja arvokas, niin silloin me aidosti kuunnellaan. Me tuossa äsken teatterin hetkessä keskusteltiin juuri tästä, että miten paljon meille aikuisille käy, että me muka kuunnellaan. Opettajat puhuu helposti tästä, kun heitä kouluttaa. Että he tajuu, että joo, mulla on se tarina jo valmiiksi päässä, kun mä kysyn siltä oppilaalta tai siltä sovittelun osapuolelta, että no mitä tuossa tapahtui. Niin itse asiassa mä huomaankin, että mä kelaan jo sitä tarinaa, koska mä tiedän, mitä siinä tapahtui. Koska mä oon opettaja tai mä oon se aikuinen, mä tiedän paremmin kuin se lapsi. Ja mä kuuntelen muka. Mä en itse asiassa kuule, mitä se lapsi sanoo. Ja tässä on niinku semmoinen ensimmäinen keskeinen elementti, mikä täytyy lähteä toteutumaan, jotta se restoraatio, se voimaantuminen on mahdollista. Toisena elementtinä puhuttiin eilen aika paljon siitä tunteista ja tunteiden käsittelystä ja tunneilmaisusta. Kuinka tärkeää se olisi, että meillä olisi jo päiväkodeissa ja kouluissa tätä harjoiteltaisiin. Mä oon ajatellut monta kertaa, että jos me käytettäisiin paljon sovittelua koulujen niissä arjen pienissä tilanteissa, niin sehän olisi se koulu. Ei me tarvita sinne mitään oppiainetta. Jos me pysähdyttäisiin niihin arjen konflikteihin ja käsiteltäisiin niitä yhdessä siinä hetkessä,
me kysyttäisiin niiltä osapuolilta siinä konfliktissa, että miltä susta on tuntunut, autettaisiin heitä ilmaisemaan niitä tunteita, niin siinähän sitä koulua käytäisi real life tilanteessa. Ja tämä on äärimmäisen tärkeä teema. Täytyy lähteä tutkimaan niitä tunteita ja tämä on teille sovitteluille ihan varmasti tuttua. Te kyselette näitä kysymyksiä ja autatte niitä lapsia ja nuoria ilmaisemaan niitä tunteita. Sitten Belinda ottaa kolmanneksi teemaksi tämän empatia ja toisten huomioimisen. Siitä on tänään puhuttu kans restoratiivisen teeman yksi ihan tärkeimpiä ydinasioita. Sen sijaan, että aina vaan katsottaisiin itseen, ai mitä pahaa mä oon tehnyt, tai että pelkästään katsottaisiin sitä osapuolta, niin ruvetaan katsomaan vähän laajemmin, mihin kaikkiin, kehen kaikkiin mun toiminta on lähtenyt vaikuttamaan. Ja sitten kysymys siitä, että mitä sä itse ajattelet, kehen kaikkiin tämä tilanne teidän värillä on vaikuttanut, on merkittävä kysymys silloin, kun lasten ja nuorten kanssa työskennellään. Koska se lisää ymmärrystä ja se antaa mahdollisuuden sen empatian kasvuun. Se lapsi on siellä kehittymässä, se on oppimassa niitä sosiaalisia taitoja. No sitten tullaan neljänteen teemaan, joka on oikeastaan ihan sen restoratiivisuuden ydinteema, tarpeet. Tarpeiden tunnistaminen luo pohjan niille ratkaisulle, mitä lähtee syntymään. Ja se keskustelu lasten ja nuorten kanssa, se rohkea puhuminen siitä, että mitä sä tarvit, jotta me voidaan mennä tästä eteenpäin, mitä sä tarvit, että tämä tilanne korjaantuu. Niin se on sellaista keskustelua, että kun sieltä lähtee syntymään niitä vastauksia lasten omalla kielellä, omin sanoin, niin niiden varaan on sitten hyvä lähteä rakentamaan sitä sopimusta. Eli vasta sitten tulee se sopimus. Ja tämä on nyt se restoratiivisen prosessin merkittävä niin kuin ajatuslähtökohta, että se kohtaaminen, kuuntelu, kunnioittava keskustelu, vuorovaikutus siinä tilanteessa, sitä pidetään yllä niin kauan, että se ymmärrys kasvaa riittävästi. Pystytään keskustelemaan näistä tärkeistä asioista, vasta sitten mennään sinne sopimukseen. Ja silloin siitä sopimuksesta tulee sen näköinen, että siellä todellakin tapahtuu voimaantumista, mä pystyin tähän, ja sitoutumista siihen sopimukseen. Tämä oli niinku yksi tapa tarkastella sitä restoratiivista sovittelua, tai sovittelua niin, että milloin se täyttäisi ne restoratiiviset teemat tai sen restoratiivisen lähestymisen. Ja jos me työskennellään näin, niin nyt mä itse niin kuin sanon, että silloin me työskennellään lapsiystävällisesti. Silloin me toteutetaan aitoa läsnäoloa ja lapsiystävällistä kohtaamista. Joo, siinä ehkä toi. Miksi me sitten soviteltaisiin restoratiivisesti? Miksi me nyt toteutettaisiin sitten tämmöistä prosessia? Sillekin löytyy paljon jo tänä päivänä tutkimustulosta ja niin kuin tuloksia siitä, että mitä se tuottaa, jos me käydään nämä keskustelut tällä tasolla. Me tutkittiin sitä tosiaan Tim Chapmanin ja Monica Andersonin kanssa tällaisessa tutkijatyöryhmässä. Me kutsuttiin pohtimaan tämmöistä eurooppalaista restoratiivisen nuoriso-oikeuden mallia. Ja lähtökohta oli se, että saksalainen professori Dunkel oli tutkinut Euroopassa käytössä olevia erilaisia restoratiivisia käytäntöjä nuorten ja lasten kanssa työskennellessä. Ja sieltä nousi esiin, että Pohjois-Irlanti, Suomi ja Belgia toteuttaa jo tällä hetkellä erinomaisen hyvin tällaisia restoratiivisia menettelyjä, kun työskennellään lasten ja nuorten kanssa. Ja siksi meidät kutsuttiin pohtimaan ja mallintamaan tätä tapaa työskennellä. Eli itse asiassa se kaiku kuuluu tosiaan tuonne Eurooppaan asti, se mitä työtä siellä kentällä tehdään koko ajan niin kouluissa kuin sitten rikossovittelun puolella. Mä otan tästä yhden asian niin kuin vaan oikeastaan esiin. Me pohdittiin sitä juuri, että minkä takia juuri se restoratiivinen lähestyminen. Että me voidaan löytää siihen monia eri selityksiä ja tutkimustuloksia ja tulokulmia, mutta otetaan nyt tästä vaikka tämä yksi, mitä me löydettiin. Me
keskusteltiin paljon, me tutkailtiin, pohdittiin, vertailtiin eri käytäntöjä meidän maissa. Mutta sitten me huomattiin se, että restoratiivinen oikeus itse asiassa tuottaa 3 pääomaa. Ja ensimmäinen pääoma on tämä kulttuurinen pääoma. Eilenkin puhuttiin siitä, että tarvitaan sellaista kulttuurimuutosta, että sovittelu oikeastaan on sellainen yksi sellainen kulttuurimuuttaja. Ja kun me tuodaan nämä restoratiiviset arvot tähän konfliktin hallintatilanteeseen ja hyvinvoinnin edistämiseen, niin silloin se oikeus muuttuu sellaiseksi, että se ei syrjäytä, vaan se voimaannuttaa. Et siinä on se iso kulttuurimuutos. Sitten toisaalta sieltä syntyy sosiaalista pääomaa. Ja tässä nyt sitten merkittävänä on tämä osallisuus, eli osapuolten osallisuus ja yhteisön palautuminen. Eli tässä ajatuksena oli se, että kun me työskennellään restoratiivisilla menettelyillä, niin osapuolia ei leimata, heitä ei syyllistetä, vaan heitä tuetaan niin, että he pystyvät palautumaan yhteisön jäseniksi. Toisaalta yhteisön tarpeet tulee toteutumaan, koska yhteisön jäsenet eivät ikään kuin joudu erilleen omasta yhteisöstään, vaan palautuu aktiivisiksi toimijoiksi siihen omaan yhteisöönsä. Eli sekä osapuolten tarpeet että yhteisön tarpeet lähtee täyttymään ja siitä syntyy sosiaalista pääomaa. Sitten tämä tiedollinen pääoma, eli sieltä tulee nyt se oppimisen aspekti. Eli konfliktin hallinnan ja asiantuntijuuden vahvistuminen on se merkittävä asia, kun me restoratiivisella menettelyllä käydään niitä prosesseja läpi, siellä opitaan ottamaan vastuuta, opitaan myös hallitsemaan konflikteja, käsittelemään niitä konflikteja. Tämä on nyt yksi tavallaan motivaattori siihen, että miksi me käytettäisiin restoratiivista prosessia siinä sovittelussa, kun me työskennellään. Lisää voitte lukea tosiaan tuolta nettisivulta, nuo julkaisut on siellä ihan vapaasti luettavissa. Me tässä arvutaan aina, että mikähän sieltä tulee seuraavaksi, mutta katsotaan mitä sieltä on tulossa. Mennään takaisin sinne oppilaiden ja nuorten lasten maailmaan. Meidän lapset ja nuoret viettää suurimman osan ajastaan nuoruudestaan koulussa, päiväkodeissa. Päivittäin sinne mennään. Sinne on mentävä. Siinä on hauska mennä, vähemmän hauska mennä. Mutta se on kuitenkin se yhteisö, jossa lapsi oppii koko ajan näitä keskeisiä, elämälleen keskeisiä taitoja. Näitä juuri näitä kulttuurisia, sosiaalisia ja tiedollisia taitoja. Pääosa meidän nuorista siellä hyvin sämplää siellä joukossa, mutta joskus tulee niitä konflikteja ja silloin sovittelussa näitä, tätä oppimista voidaan tehostaa. Silloin kun me aloitettiin vuonna 2001 kouluihin viemään sovittelumenettelyä, niin aika pian mä rupesin väittämään kaikissa keskusteluissa, että joo, ne oppii kyllä ne oppilaat jotain siellä. Ja kun mä olin aikani väittänyt näin, mä huomasin, että no, minkäs takia mä näin väitän, en mä koskaan kysynyt niiltä. Ja sitten kun mä lähdin tekemään omaa maisterinopin näytettä, niin mä päätin, että mä kysyn. Ja tulos olikin aika hieno. Sen sijaan, että mä olisin vaan saanut tietää, mitä siellä opitaan, niin mä sain tietää aika paljon enemmän. Vastaajina oli 8-16-vuotiaat oppilaat, jotka oli toiminut sovittelijoina tai ollut osapuolina sovittelussa siellä koulussa. Ja he kertoivat, että jos se ilmapiiri, se tila on sellainen, että siellä se osallisuus, kohtaaminen ja yhteistyö ja ratkaisujen hakeminen on keskeistä, niin silloin he pystyvät ja rentoutuvat ja pystyvät käyttämään sellaisia taitoja, kuten kuuntelemista, kunnioittavaa keskustelua, olemaan vuorovaikutuksessa, ilmaisemaan itseään, niitä tunteita, tekoja, ajatuksiaan. Ja kun he pystyvät näitä asioita tekemään yhdessä siinä tilassa, niin he oppii. Ja mitä he oppii? He oppii empatiaa, sosiaalisia taitoja, pystyvyyttä, aktiivista kansalaisuutta. Ja nämä on kaikki näiden nuorten omia sanoja. He itse toivat tämän esiin. Ja tämä on taas yksi perusta sille, että me lähdetään sovittelussa käymään se restoratiivinen prosessi, ei vaan hakemaan pelkästään sitä ratkaisua siihen tilanteeseen, vaan keskustellaan, ollaan läsnä, kuunnellaan ja annetaan niiden osapuolten riittävän kauan keskustella, puhua siitä asiasta, jotta syntyy sellainen sopimus, joka oikeasti on heidän näköisensä.
No, nyt niitä lukuja pyöritellään aika paljon. Kahdeksan-kymmenen prosenttia lapsista kokee kiusaamista koulussa, sanoo kouluterveyskyselyt. 90% siellä selviää siitä kasvukivustaan ja kasvumatkastaan siellä kouluyhteisössä ilman isompia konflikteja tai traumaattisia kokemuksia. Mitä ne on, ne tilanteet? Niin ne on tällaisia. Mä en pidä siitä kiusaamissanasta ollenkaan. Mun mielestä olisi tärkeää, että aina kun lapsi tulee meille puhumaan kiusaamisesta, me pysähdytään, me kuunnellaan, me kysytään, että mitä on tapahtunut. Me tiedetään sovittelun kautta, mitä on tapahtunut. Näitä asioita siellä sovitellaan kaiken aikaa. Sovitteluprosessi. Sovittelijoina toimii oppilaat, aikuiset, henkilökunnan jäsenet, mitä me ollaan koulutettu sinne päiväkodeissa, tietysti myös henkilökunnan jäsenet. Poikkiammatillisesti ne osaa sen sovittelun. Siellä on tuhansia sovittelijoita tällä hetkellä suomalaisissa koulussa. Me ollaan noin 100 paikkakunnalla tällä hetkellä koulutettu kouluissa sovitteluosaajia. Ja se sovitteluprosessi on tämän näköinen. Täällä on paljon rikos- ja riita-asioiden sovittelijoita. Ne näette selkeän yhtenäisyyden tähän prosessiin. Tärkeää on huomata, että sovittelu voi tilata kuka tahansa henkilökunnan jäsen, huoltaja, osapuoli itse, kaveri. Ja toinen tärkeä asia on huomata, että aikuinen aina on vastuussa siitä, että mihin sovitteluprosessiin se tilanne lähtee. Sitten se lähtee tuohon menemään. Vihreä linja on se, mikä pääsääntöisesti toteutuu yli 95% keisseistä. Toteutuu niin, että syntyy sopimus ja seurannassa todetaan, että käytös on muuttunut. Se tekeminen, se teko, mikä siellä osapuolten välillä oli, niin se on päättynyt. Jos ei se pääty, niin meillä on sitten koulussa ne muut menettelyt. Siellä on oppilashuoltoryhmä tai sitten tässä vaiheessa se voitaisiin ohjata sinne rikos- ja riita-asioiden sovitteluun, jos ei se ole siellä koulun omin keinoin ratkennut. Ja sen takia mä oon teille eilen jo jakanut tätä tämmöistä porrasmallia, mitä me aika paljon käytetään tuo kouluissa, kun koulutetaan kouluja sovittelemaan ja sovittelutyöhön. Tässä kohtaa mä ajattelin lopettaa oman puhumisen ja näyttää teille pätkä videoa. Sopiiko teille näin? Laitetaan nuorten ääni. Vuorovaikutustaidot on varmaan kaikkein tärkein ja merkittävin asia. Siitä on puhuttu paljon kasvatuskentällä. Vuorovaikutustaitojen oppimisen mahdollisuudesta on pohdittu jopa sitä, että pitäisikö sitä erikseen opettaa oppitunneilla vuorovaikutustaitoja. Vertaissovittelumenettelynä tuo sen oppimisen mahdollisuuden arjen sosiaalisiin tilanteisiin. Ja nyt kun me ollaan tutkittu sitä, että mitä sitten lapset oppii, oppilaat oppii vertaissovittelussa, niin tutkimusten mukaan, jossa vastaajina ovat nimenomaan oppilaat itse, niin oppilaat tuo esiin sellaisia asioita, että he on oppinut sovittelun kautta ja sovittelussa empatiaa, vuorovaikutustaitoja, sosiaalisia taitoja ja ennen kaikkea aktiivista kansalaisuutta, joka sitten taas palautuu siihen osallisuuteen. Et kokemus siitä, että minä pystyn itse vaikuttamaan minun niin kuin valintoihin, siihen, miten niin kuin toimin suhteessa toisiin, pystyn vaikuttamaan siihen, minkälaisia ratkaisuja teen jopa konfliktitilanteissa, niin on valtava merkittävä ja voimaannuttava kokemus meidän oppilaille. Lasten osallisuus on niin kuin tärkeimpiä asioita koko tässä toiminnassa ja se on yksi keskeisiä lähtökohtia. Lasten osallisuudella tässä kohtaa tarkoitetaan sitä, että me nähdään lapset arvokkaina toimijoina ja oman elämänsä asiantuntijoina, vaikka ovat keskeneräisiä, niin tuettuina heillä on loistava kyky lähteä niin kuin itse ratkomaan ristiriitoja, vaikuttamaan omaan elämäänsä, tekemään jo ihan pienestä pitäen valintoja niin, että he huomioivat toiset kanssaeläjänsä. Ja erityisesti näitä taitoja voi oppia konfliktitilanteissa. Eli nyt me palataan tavallaan siihen keskeiseen ajatukseen, että konflikti ei välttämättä olekaan mikään niin kuin hankala asia, mikä pitäisi kitkeä pois, vaan me nähdään se arvokkaana oppimisen mahdollisuutena. Ja kun me
annetaan lapsille itselleen osallisuus, mahdollisuus itse osallistua myös haastavien tilanteiden ratkaisuun, niin me tehdään valtavan iso palvelus meidän lapsille ja ihmisille. No, aluksi siellä niinku tervehditään ja tälle, ja sit me kerrotaan niille nämä versantaiset pelisäännöt, että niinku, et esimerkiksi et meillä on vaitiolovelvollisuus ja tälleen. Ja sit lopuksi me vielä kysytään, että haluuks ne jäädä sinne. Ja sitten jos jompikumpi sanoo, että ei halua, niin sitten me kerrotaan, että sit se menee, että se niinku selvitetään myös, ja sit se menee opettajille ja tälleen. Niin usein ne on sitten, aika usein on halunnut silti jäädä. Ja sit sen jälkeen, kun me ollaan jääty, niin me ollaan luettu sieltä paperista, että mikä se tilanne on niinku sanottu siellä paperissa. Siis me ollaan vielä kysytty niiltä niinku erikseen, että miten ne on kokenut sen, niinku, että onko se paperissa nyt ihan oikeassa. Sitten me ollaan yritetty niitä, niinku, me pyritään niitä keksiä siihen semmoinen ratkaisu, niinku, että miten niiden mielessä pitäisi ratkaista. Ja sit jos aika usein käy niin, että varsinkin nämä pienemmillä, ne on sitten silleen, että en mä tiedä, mutta sitten me ollaan autettu niitä keksiissä. Sen jälkeen pyritään allekirjoitukset, kerrotaan seuranta-aika ja sitten vielä kysytään, että onko niillä jotain sanottavaa niin kuin toisilleen tai silleen, että haluatko ne sanoa jotain. Onnistelussovittelu on sellainen, että sit kun on seuranta, niin ne vielä muistaa, mitä ne on luvannut, ja sitten ne on niin kuin toiminut sen mukaan, miten ne on luvannut. No, mä oon tietenkin oppinut sovittelijana sovittelun taitoja ja tämmöstä, että kaikki ei tarvitse mennä aikuisen kautta ja tällainen, että mä saan itsekin hoitaa asiat kunnolla. Mun mielestä hyvä sovittelija on semmoinen, joka etsii ratkaisuja ja kysyy kaikkien mielipidettä. Jokaisessa koulussa pitäisi olla verso, koska se antaa niin oppijoille kykyä kommunikoida kunnolla toisten kanssa ja niin kuin, ettei tulisi niin kuin liikaa riitoja, koska ne sitten heti aina oppii niistä jälkimmäisistä riidoista ja pienistä kymmenistä tapauksista. No, meidän verso-oppilaat on ihan mielettömän innostuneita tästä, että silloin helmikuun lopussa, kun tultiin koulutukseen, niin meillä oli joitakin luokkia, joista lähes kaikki oppilaat olisi halunnut mukaan. Toisinaan meillä on oppilaat harmitellut, että ei ole päässyt pitkään aikaan taas sovittelemaan. Se on taas sitten johtanut siihen, että me ollaan taas muistutettu opettajia tekemään niitä tilauksia. Verso-oppilaat voi omalta osaltaan vaikuttaa koulun ilmapiiriin ja siihen hyvinvointiin. Ja mä oon sitä mieltä, että mitä enemmän me just saadaan oppilaita osallistumaan tähän meidän koulun arkeen, niin sitä parempi. Ja usein nämä verso-oppilaat, ketkä niin on hyvin motivoituneita ja he samalla niin kun näyttää aivan upeata mallia niin kun muille pienemmille oppilaille. Ja samalla siinä luokkayhteisössä myös sitä, niin kun, että miten toimitaan yhteiseen hyvään. Mun mielestä on hyvä, että aikuiset ja opettajat antaa meille mahdollisuuden sovitella näitä asioita, koska me osataan se ja me ollaan hyviä siinä. No, sovittelijan tärkein tehtävä on saada ne riitelijät sovintoon ja silleen, että ei tulisi niillä enää mitään muita riitoja. Sovittelijan tärkein tehtävä ehkä on, että me saatais pistää miettimään ne osapuolet, että miten voisi ratkoa näitä tilanteita. Tietenkin sen sovittelijan täytyy niinku osata olla siinä silleen, että se on puolueeton. No, jos meitä ei olisi siellä paikalla auttamassa, niin ne ei varmaan tekisi siellä mitään, ne vaan istuisi siellä niinku paikalla. Versus kannattaa selvitellä mun mielestä, koska opettajat helposti vähän niinku määräilee sitä sovintoon päin, että se on niin, niin vapaa, että jos siellä on toiset oppilaat niitä selvittämässä, että sitten ei tule helpommin niitä, jos opettajat niitä selvittää, niin sitten ne määrää ne niin sovintoon ja sitten ne helposti tulee uusiksi taas riitellään. No, on naivia kuvitella, että minä pystyisin jokaisen ristiriidan selvittämään opettajana, että minun puhe auttaisi. Minä en ole välttämättä se, joka osaa ne oikeat sanat löytää, mutta se toinen ihminen, olkoon vaikka vertaissovittelija oppilas, se voi löytää ne oikeat sanat, millä ristiriidat saadaan.
saadaan selvitettyä. Sen lisäksi vertaissovittelussa on aina ne kaksi osapuolta, joille annetaan silloin ehdottomasti se puheenvuoro lyhentämättömänä just sellaisena, minä he haluavat sen sanoa. Joten löytyy aina kolme osapuolta, tai oikeastaan neljä, koska on kaksi sovittelijaa, jotka pystyy niitä sanoja etsimään. Jos verso-oppilaat esim. Puuttuu siihen riitaan, niin silloin sitä on ehkä niin kuin helpompi ratkoa. Joo. Ja sitten välttämättä opettajat ei aina käsitä niitä asioita sille oikein, niin sitten oppilaan on helpompi niin kuin ymmärtää ne asiat tai riidat. Miksi muuten verso on kannattavaa? No parhaimmillaan se helpottaa koulun arkea. Mun ei tarvi olla ratkaisemassa semmoisia ristiriitoja, mitä mä en yksinkertaisesti välttämättä pysty ratkaisemaan, mihin mä en pääse edes välttämättä kiinni siinä hetkessä. Ja kolmas asia, miksi verso on kannattavaa, juuri tämä, siitä oppii sekä se sovittelija, siitä oppii myös nämä soviteltavat oppilaat. Ja toisaalta myös se, että me aikuiset opittaisiin antamaan luottoa oppilaille, siitä he tuntuvat kiittävän sekä siis ristiriitojen osapuolet että myös nämä vertaissovittelijan oppilaat. No osapuolet oppii sitä, että ei aina saa rangaistusta ja ne oppii myös sen, että asioista voi puhua. Verso oppii sovittelemaan riitoja ja kommunikoimaan uusien ihmisten kanssa. No mä oon oppinut vaikka mitä. Esimerkiksi olla puolueeton ja sitten kuunnella tosi niinku paljon. Et pitää niinku kuunnella tosi tarkkaan, mitä toinen sanoo. Vapaa-ajalla sovittelusta on ollut hyötyä. Vaikka mä oon tapellut mun pikkuveljen kanssa, niin mä en ole alkanut huutaa vaan keskustelemaan sen kanssa. Mä lähdin sinne, koska se oli mun mielestä mielenkiintoista. Ja esim. Mä tykkään niitä psykologiasta. Ja esim. Versoskin on kyse siitä, niin kuin oppii tuntea ihmisiä. Verson kannattaa mennä, koska me ollaan siellä puolueettomia ja me ollaan vaitiolle velvollisia ja siitä ei saa rangaistusta. Sovittelemalla meistähän tulee pääomasijoittajia. Tämä on tätä aikaa. Tästä on puhuttu se neljäs pääoma, se taloudellinen. Niin, se vielä lisäksi. Joo, kiitos Maija.